No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua teille vähän tekijänoikeuksista. Ja mä ajattelin nyt aloittaa tämän videon ihan siitä, että tämä videokamera, joka mulla on tullut Japanin mantereelta, niin mä en olisi ikinä osannut tehdä tuota videokameraa itse. En ikinä. Toi videokamerassa oleva mikrofoni, joka on tullut Australiasta. Mä en olisi ikinä osannut tehdä tuota mikrofonia itse. Mä en edes ymmärrä, miten toi toimii. Mä en olisi ikinä osannut tehdä tuota muistikorttia itse, mikä tuo videokamerassa on. Mä en olisi ikinä osannut edes tehdä tuota kolmijalkaa, mikä tuossa on. Mä en olisi ikinä osannut tehdä tuota valoa, mikä tuolta paistaa nyt mua päin ja valaisee tämän mun pärstäni ja tämän videon tälleen kauniisti. Mä en olisi ikinä osannut tehdä sitä itse. Mä kävin tänä aamulla suihkussa. Mä en olisi ikinä osannut tehdä sitä suihkua itse, enkä mä olisi ikinä osannut tehdä sitä vesiverkostoa itse. Sitten kun mä uppaan tämän videon sinne YouTubeen, mä en olisi ikinä osannut ohjelmoida sitä juttua. Mulla ei ikinä olisi niin kuin, tavallaan ymmärrystä siitä, että miten tämmönen niin kuin, palvelu pystytetään niin kuin, raudan ja softan ja kaiken sen tasolla. Mulla ei ole mitään käsitystä, miten tää toimii. Siis kyllä mä about karkeasti ymmärrän, että mitä tää on, mitä me tässä käytetään, mutta ei mitään kärryä sille. Joten siinä mielessä on aika mielenkiintoista mun mielestä, että nyt kun mä teen tämän YouTube-videon, niin mulla on tähän tekijänoikeus. Mä en ole edes tehnyt tätä paitaa itse. Ja sen lisäksi, että tää on näin, niin on varmasti tuhansia niin kuin, ainakin kymmeniä, ainakin satoi ihmisiä on ollut siinä mukana, että mä oon saanut nämä jutut nyt tälle itselleni, ja että nyt mä puhun teille tästä asiasta. Niin tässä mielessä mä itse ajattelen tästä tekijänoikeudesta tälleen, että en mä tätä omista. Ei tämmösiä asioita voi omistaa.